Opetus täällä Espanjassa on tosi laadukasta. Meillä on täällä rento meininki, ihanat ilmat ja mukavia tyyppejä ympärillä. Suosittelen tätä koulua kaikille, jotka on haaveillut hierojan ammatista. Oppinut tosi paljon ja se ehkä se porukka on ollut parasta. Se kuin tiiviiksi meidänkin luokka on tullut, niin se on ollut ihan mahtavaa. Me ollaan tehty paljon yhdessä ja tullut oikeasti hyviä ystäviä. Niin kyllä 10+. Opetus on ollut hierojaopistolla ihan huippuluokkaa. Kari on ollut huippuopettaja. Espanjaa oli helppo muuttaa ja täällä asuminen on edullista. Lukuvuosi kokemuksena on ollut ihan mahtava. En olisi saanut yhtään ottaa, että tämmöistä opetusta ja tämmöisiä ihmisiä on täällä ympärillä. Ja tietenkin aurinko, harrastusmahdollisuudet, kaikki ihan mahtavaa.